Oppitunti voi olla muutakin kuin paikallaan oloa. Action Track -suunnistussovellus on innostava tapa lisätä tunneille toiminnallisuutta ja tiimityöskentelyä sisällä tai ulkona. Pelin ideana on suunnistaa ja suorittaa virtuaalisia tehtäviä kännykkään ladattavan sovelluksen avulla. Tehtäväsisällöt voi suunnitella itse tai hyödyntää Smart Movesin valmiita teemoja. Oppilaat pääsevät etsimään rasteja ja tekemään niissä olevia tehtäviä. Tehtäviin voidaan vastata esimerkiksi videon tai selfien muodossa. Action Trackin avulla oppimisen edellytykset paranevat. Liike virkistää mieltä ja tehostaa tarkkaavaisuutta sekä muistitoimintoja. Samalla edistetään opiskelijan terveyttä ja toimintakykyä. Lisää liikettä ja ota käyttöösi Action Track.